Ketä vastaan meillä on aika hyvä vai? Moi! Evert, heitä nopeasti. Mä ollut vielä laitaa päin, älkääkö aikana. Ale, nopea mainos täällä. Heti kiinni, heti kun pallo liikkuu, saman tien kiinni. Juuso valmiina, vai kovaa tuolta. Meni vaan päälle. Lähelle vaan ottaa, lähelle. Hyvä. Nopea heitto. Viljami, Evert pelattavaksi. Jätä Viljami, Arttu heittää. Nyt maalille. Maalille Viljami. Noin. Siinä vaan. Maalille päin vaan. Hyvä, heittää vedolle Arttu. Lähelle. Hyvä Arttu. Kiinni Arttu, kiinni Topsu. Hyvä Mikko. Hyvä Viltsu. Hän vastustaa kiinni heti, vierestä kiinni. Anna Juuso heittää. Hyvä Viljami, hyvä katko. Nyt sitten pallo ollut, vielä vaan. Mene Arttu. Hyvä pojat. Heti kahtukaa pelaaja. Mene vaan Arttu, haltuun. Hyvä Ekki. Lähelle Otto, lähelle. Sulla on Viljami vielä. Antaa, peitä. Evert, vastustaja kiinni. Hyvä pojat. Evert, nyt liikettä. Herätys. Ei tuu seisomalla mitään. Hyvä Viljami, hyvä katko. Otto maalille. Evert, selän takana. Siitä vaan Otto. Laskee. Kato heti pelaajat. Nyt Arttu haltuu, pallo haltuu. Koittala Myylänä. Pojat ylempää kiinni. Otto täältä hakuu. Viljami, älä lähde sinne keskellä. Se on Evertin mies. Liike, punainen liike. Hyvä Topias. Ja Miika on keskeltä. Mene vaan vielä. Hyvä oli Viljami, hyvä oli. Oikein hyvä veto. Kiinni Arttu, lähelle. Älä myy Viljami, älä myy. Loistava juoksu Mikko. Evert keskellä. Evert, ihan sun takana. Vähemmäs Mikko nyt. Hyvä Viljami. Hyvä katko tää. Vastustaakin. Seuraa Evert, seuraa. Mene Arttu, mene. Mene Arttu. Laitaa päin. Vielä Arttu, vielä. Vielä Arttu, ota pois vaan, älä seuraa. Ota pois Arttu. Älä lähelle. Hieno laukaus. Evert. Sama meno jatkuu. Oikein hyvä. Vaihtava. Arttu. Ja tiukemmin kiivaa vastustaa. Valmiina. Ei hyppitä. Rauha Viljami. Vielä vaan. Vielä. Liikkeelle Viljami ajoissa. Hyvä Viltsu. Punainen. Veipiä. Ei käy jo. Vapaa potku. Juuso maalille. Juuso antaa. Maalille. Tulee. Oi, pojat. Koppunainen. Vielä vaan.
Ja laskee! Punainen laskee! Kiinni! Sinne vaan Viljami! Vielä vaan! Hyvä oli! Hyvä katko! Hyvä Topias! Näin! Meni liikkeelle nopeasti! Arttu lähelle! Hyvä Arttu! Paula antaa! Otto ylöspäin! Tuomas, seuraavasta. Aro! Mene oikeeksi! Hyvä Viltsu! Ei, repii! Vedä Viljami! Vedä vaan! Saa vetää! Se ties kerran vaan! Saa vetää! Vedä vaan, kun ei muuria! Eppu vaihtaa! Evert! Topias! Suilimaa! Arttu, saat jäädä vielä! Arttu! Jää! Arttu, jää! Jää! Hei, Arttu, kuka nyt pelitaan? Evert, Topias, Suilimaa! Antti toinen puoli, noin ylöspäin, se on meidän kulma. Otto! Ale! Tää keskemmälle vaan. Jos tulee siihen päästä siitä vetää. Maita pittiin. Otto vaihdetaan. Kova maita pittiin. Hyvä veto oli Vapari. Se Antti, seuraava mies. Heti alapuoli. Seuraa Antti. Maalille päin, nyt ei saada keskeltä kiinni. Hyvä Allu. No mene Noel. Mene vaan Noel, tulee. Alalle. Ylemmä Antti, ylemmä Viljami. Seuraavaksi laidat kiinni. Hyvä katko, sun on vielä. Mene maalille päin. Ylemmä Antti, laitaan päin Antti. Siellä vaan. Hyvä Antti. Näin. Oikein hyvä, oikein muuta voin laidat. Mikko Laukola paikka! Vähän omiin päin. Ja maalipuolelta! Arttu maalipuolelta! Nyt nopea heitto! Laitaan päin heti! Noin menee jo! Mikko vähän alemmas! Miten minä otan peliä? Joona lähemmäs palloa! Saatiin aika pataa. Aika pataa. Keneltä? Nyt keskelle Arttu! Ilmi auta! Hyvä Arttu, vielä on sun! Hyvä pallo, miksei kukaan mennyt sinne? Hei, Noel, maaliin, se on hyökkääjä! Ei tuu Antti ohi! Ei tuu ohi! Pistä läpi sitten! Perään Joono! Paha häiri. Hyvä Arttu, Ville, pidä! Hyvä pojat ja omiin päin! Antti, katse pallon! Viljami, nyt on kiire! No nyt niistä sai. Hyvä Joona! Antti, älä seuraa! Hyvä! Viljami! Nopeasti omiin päin jäi! Meillä tulee teitä siellä Mahtavaa puolustamista, oikein hyvä! Viljami, ota se Mikko hakee vetopaikkaa. Laskee! Punainen laskee! Noel, ylemmäs! Hyvä avaus, Noel haltuu! Hyvä avaus, Aleksi! Arttu keskelle, Noel heittää! Vasta Aleksi! Pistä pitkä itselle! Hyvä Viljami, hyvin tuli! Käsi ohi! Oiva! Mene vaan ohi! Hyvä Viljami! Upeita taistelua, hyvä jätkä! Joona veti vaihdetaan! Hei, punainen, nyt pitää olla hereillä! Takas vaan, noin tulee kenttä. Oli fika vai? Maita pitki Viljami, kova maata pitki. Okei, anna mitä haluat seuraava. Alaspäin, omat paikat. Viljami kato laidasta. Arttu puolen kenttää aluksi. Arttu laidasta, laitaan päin. Ei, pojat, mitä te pidätte? Antti, pää ylös, katsotaan missä Matti maalille. Mikko Laukkojan paikka.
Viljami selän takana. Selän takana on. Hyvä Arttu, ota vaan. Aleksi käsi vaan. Tää ylös. Otto maalille! Maalille enemmän! Otto! Vaikka se on tuohon, mihin se pallo tuli. Jokaiselle vastustaja. Vähän ylempänä on. Arttu tulee päästiin selän takana. Selän takana. Oi, hyvä katso. Ja Arttu pallo. Nyt mene Arttu. Mene vaan Arttu. Mene vaan Arttu. Olla oli. Minä ottaa jos pääset. Vai. Tuomas. Ei! Arttu maalille päin! Heitä maalille päin! Noin just! Ja sit vielä! Ja uudestaan! Nopeampi heitto vaan! Noin! Sinne just! Ja seuraa Viljami! Seuraa! Seuraa! Hyvä Viljami! Hienosti suojattu! Odota! Jätä pallo siihen! Vepsu vaihtaa! Viljami! Arttu huilaa! Evert, ota kunnon sitten keskelle puolella. Hyvä oli vain. Hyvä Viljami, hyvä Viljami. Evert lähemmäs Evert. Lähemmäs Evert. Oi, hyvä oli! Jatkoja Juho vaihdetaan! Pois auttamaan. Antti toinen malta. Evert on heti. Evert on heti. Ja Antti pallon! Okei, ja no Antti heitä nopeasti vaan. Evert auttamaan. Jatkaa. Alaspäin! Takana. Just sinne, hyvä Antti. Perä vaan! Vielä vaan veti. Käsi vaan noin, ja leveä Maali! Antti. Kääntyy! Evert on vielä. Katso palloa. Topias! Rauhassa, pallo alas! Rauhassa! Evert alaspäin. Alaspäin Evert. Sen kato ylös. Mene keskelle. Hyvä Topsu. Mene noin, mene! Otto lähelle! Nyt Evert haastamaan. Ja vedolle! Vedä vaan! Sulla on Antti! Sinne vaan veti perään. Laitaa päin! Kun on Evert, nyt on tilaa! Mene vaan! Käve haastaa! Hyvä oli Evert! Hyvä oli! Topias, Noel! Joo, Noel antaa, jätä vaan Topias maalille! Kato Evert! Hyvä kuvio, hyvä jätkä! Omiin päin! Katsotaan missä vastustajat! Topias laitaa päin! Topias! Tuu puoleen kenttään laitaa päin! Noin ja Evert, miksi te ootte vierekkäin siinä? Ihan turhaa. Nyt on Evert susta. Mene vaan! Nyt saat haastaa! Vielä Evert, mene vaan! Hyvä oli, uttavaa! Antti lähemmäs! Otto siihen! Veti maalille päin. Ei tuu läpi siitä! Auttamaan Evert! Älä jää kävelee katso vierestä! Pitää lähteä peli mukaan! Hyvä katso Evert! Hyvä Juuso. Maali potku! Evert taas! Evert! Aina pitää se pallo keskellä. Nyt pelaa lyhyt vaan! Everton! Tilaa, nyt on tilaa! Hei, pelaaja kiinni! Ujat! Hei! Evert lisää! Ei kävellä! Täällä on 2 pelaajaa alhaalla, silloin tullaan alaspäin reilusti. Ale, jää se puoleen kenttään! Jää puoleen kenttään! Jos se kippoo jossain, jää puoleen kenttään! Hyvä veto oli! Pitää Juuso vaihdetaan! Evert! Ja taas veto paikalle!
Just noin. Ja yksi nyt maalille Topias. Oi. Mene! Saat! Vielä vaan! Ei käsi, rauhassa. Veeti loppuun asti, ei saa ottaa maalivahti käteen. Ei keskelle, ei kiinni! Hyvä yritys tuo! Ei Veeti! Jos pelaaja tiputtaa maalivahille, niin mene loppuun asti, kun ei se saa ottaa käteen. Ai, Topias, Noel! Nyt maalille, älkää onko vierekkäin. Heti päälle poda. Ylös, kun tulee yksi vastaan, niin haastataan. Ja nyt alaspäin! Noel, Topias alaspäin! Vastustaja heitto! Hyvä poja, oikein hyvä. Ja jokaiselle yksi vastaan. Antti keskeltä. Sulla on Antti! Hyvä Iko! Pallo peli! Antti, muista pysyä aina lähellä vastustajaa. Ole lähellä. Punainen nyt Arttu! Sä on liikaa tilaa. Ei kun Arttu aloittamaan. Arttu! Saa pyökkää. Punainen kauemmas! Arttu! Pallo haltuun ja mene eteenpäin vaan. Puoli aikaa! Tulla tänne. Hyvä Iko! Ei voinut panna. Pojat, nyt vähän herätystä. Se on puoli poistaa. Onko se unella nyt? Taaksepäin syöttö. Mä sitten haastan Tarttu, ihan miten itse haluat. Kaveti! Mikko, pyydä palloa! Ei tuu ohi, Viljami, saat vielä. Ja sitten keskeltä kiinni. Aina muista vähän varmistusta. Oho, lähelle. Ei hyppitä lähelle, pallo pois vaan. Veto! Te ootte kolme siellä samassa paikassa. Nyt pallopeliä ruvetaan pelaamaan. Mutta kaikki on samassa paikassa. Kaksi kattoo vierestä ja yksi vähän ottaa kiinni. Nyt peliä! Ei voinut eivät mitään, uutta vaan. Tsemppiä jätkä, tsemppiä! Lähelle! Hyvä Mikko! Ja heti pallopeliin, nopeasti pallopeliin! Nopeasti! Keskeltä haetaan, laidasta haetaan. Pelaajat kiinni. Hyvä heitto, Evinen pallo. Vielä! Maalipotku! Omat paikat! Sattuko pahasti? Villistä lähtee! Varo! Selkä. Hyvä Joona! Noe lähemmäs! Ei Veeti maalille. Vielä! Juokse! Hyvä olla! Hyvä Viljami, hyvä Aleksi! Oli potku, peliä vaan! Selän takana Viljami! Selän takana! Hyvä Viltsu! Pää ylös! Vielä vaan Veeti maalille! Juha! Hyvä Arttu! Jätä, se on kulma! No niin Veeti, päätä väliin! Puoli jokaiselle vastustaja! Selän takana Viljami! Selän takana! Ei, vielä! Mene! Hyvä ja sitten heti pelaajat kiinni, katsokaa palloa. Sauli avaus! Hyvä, Joona! Haltuun! Katso palloa vielä, Aleksi, sun on! Hyvä Veeti! Auto! Vielä vaan lähtee puolustaa, juokse puolustaa! Juokse! Vielä! Hyvä Ulla! Omin päin! Veeti vaihdetaan! Joona vaihtoa!
Pitkä laava! Kiinni! Kummallista nyt. Nyt alaspäin, Mikko pelille päin! Palloon päin! Heitä! Otto alaspäin kanssa! Nyt kovasti Otto töitä! Vedä vaan Viljami, normaali veto, ei tarvi kummempia. Otto! Meillä on pallo Joo, nyt! uudestaan vaan, eikä nyt pojat, eikä peliä. Aloitetaan laittaa. Ylöspäin! Noin siellä takana. Nyt lähelle Arttu. Kiinni, pallo pois vaan. Hyvä Juuso! Ja ne menee tyhjä kenttä, maalia päin. Aleksi, suoraan maalia päin. Maalia päin. Ei kun kuljetaan maalia päin. Ja taas Otto! Nyt hei, leuka pystyy pojat. Hennosti pelataan. Mikko siinä hyvä! Alaspäin! Mikko alaspäin! Viereen! Hyvä Oula! Hei, punainen lähelle! Tää oli Viltsu. Uhilla näks aikaa. 5 minuuttia mennyt. Hyvä oli. Näkkiä pilaa! Miksi? Hyvä ylitys. Hyvä Juuso! Mikko! Punainen heittämään! Juuso varmistus! Se nousi Mikko! Nyt alaspäin, punainen! Eivät käsi, tule Topias. Päälle Mikko, päälle! Hyvä Mikko siitä! Vielä juokse ohi. Hyvä Mikko! Juho! Älä potka se Eever. Hei. Jokainen nyt pelataan. Ei tarvitse muuta tehdä kuin yrittää. Joo. Ihan sama. Pojat 4. Arttu, aloittaa. Joo, ja Mikko vaihdetaan! Hyvä. Nuorettu vaihtaa. Millä kenttää? Hyökkääjäksi. Nyt punainen päälle! Vedä Viljami. Potku laskee! Rauhassa. No, Viljami, pallo paremmin, se on vähän kuopas. Mitä pojat on? Aivan kumpasta kautta. Koko ilo hommasta ihan käteissä. Et sinä jo. Nopea heitto, Viljami! Nopea heitto! Heittäkää nopeasti pallon peliin, hyvä Topias! Oikeat paikat! Kuulijako aikaa? Nyt haastavaa! Hyvä! Ja sitten nopea heitto! Aleksi, Viljami menee! Nopea heitto! Viljami menee! Heitä vaan! Neljä takana on. Hyvä Juuso! Jatketaan jatkossakin niin. Hyvä Veeti! Pystee vaan. Otto päälle! Pallo on! Joona jää! Saat vielä Aleksi! Siellä on pelaajia tuolla alhaalla! Nyt haastavaa Aleksi! Haastavaa! Väli. Hyvä. Vielä Aleksi! Ja nopea heitto Allu! Nopea heitto! Meidän on! Kiinni. Maalinta. Vetsu heittää. Olla lähemmäs maalia. Antti Topias! Pää ylös! Meidän pojat auttamaan lähemmäs! Hyvä syöttö! Juuso pallo! Menolle vaan Viljami! Meidän on! Nopea! Heitättää menossa, ei oo mitään hätää. Hyvä potku, pelaaja kiinni! Everton! Mennä pura! Nopea syöttö Aleksi vaan! Nopea syöttö vaan! Riia pojat. Vilmi leveelle! Antti
Antti leveelle. Oi, mitä? Uutta vaan! Joo, vapaa potku vastustajalle. Höppiä vaan pojat, höppiä vaan. Lähelle Vilja. Niin veti perään! Rauhaa, anna mennä heille. Nopeasti laitaa. Otto kääntyy. Maata pitkin, ei! Eever. Avauskoon, maita pitkin. Rauhaa. Otto, heti kun pallolla. Viere vaan. Päälle. Matti on leveellä. Älä juokse ohi. Hyvä Joona! Veti maalille päin nyt! Hyvä Juuso vielä! Heitä! Laitaa pitkin, Aleksi menee! Katso pelaajat sieltä heti! Se on nopeasti pallopeli. Vedä Viljami! Hai pallo Viljami, hai vaan! Vaihto. Tuomas. Joo. Topias! Huilaa! Antti! Huilaa vähäksi aikaa. Hei, Julia siihen vähän nyt! Topias! Huilaa! Vauhdilla! Ei, hyvä Viljami! Tseppiä vaan pojat, tseppiä vaan! Vielä käännetään edes, mitä on? Vielä keritään, hyvin on aikaa pojat, rennosti vaan! Älä rikko Viljami, pysy lähellä vaan! Noin, nyt Viljami mene vaan! Anna palaa vaan Viljami! Olla vähän eteenpäin! Ei mitään, uutta vaan pojat! Uutta vaan! Aika, Freedi, ota leveyttä! Laidasta väi, Arttu, ota vasen laita, Aleksi pysyväs oikein nyt. Olla kauemmas. Heti Vilmi kiinni. Vahva peli nyt. Mene Arttu! Ja maalia päin! Vielä Arttu! Varo! Joona iske! Hyvä! Jossain noin! Nopea haetaan! Arttu, hae! Alaspäin! Ja heti peliin Arttu! Pelaajat kiinni, katsotaanpa mitä Viljami hae lähempää! Nuor Maarille! lähelle! Vedolle Aleksi! Nyt vedä! Vedolle! Siellä vaan veeti väliin! Arttu on! Lähelle! Siellä hae Viljami, hae! Ei paljon aikaa! Ja vedolle! Rauhassa Viljami, rauhassa! Aleksi, tuu pikkusen kauemmas, jos se kimpois, päästäis paremmin ripariin. 2 minuuttia. Vielä! Mene Aleksi! Omipäin! Ja nyt kiinni Aleksi, ylhäältä kiinni vaan, pässää vaan. Laitaa päin, hyvä Arttu! Sinne vaan veeti! Just toi, hyvä oli! Pieni kiinni! Ylös vaan Viljami! Niin veeti maalia päin! Kato Juho! Nyt
mene Aleksi! Mene itse! Laula! Ai! Minä vaan Viljami tsemppiä jätkät! Heti kiinni Viljami, heti kiinni, pallo pois! Tulo ylemmäs! Kunnon Aleksi! Anja vaan! Laskee! Punainen puoli kentällä! Viljami, mene laitaan päin! Haluan! Katsokaa missä ne on. Ei kierre vaan, mene palloa. Nopea heitto, Aleksi on! Heitä Viljami! Mikko seuraa 2. Ja uudestaan, nopea heitto! Hyvä veto! Hei, ja Veetikin perään! Kunnon Evert! Hyvä Veeti! Metsu vaihtaa, Mikko tulivat! Veeti ja Joona kentälle! Mitä harkoittaa? Se on voittaa. Veeti ja Juho! Veeti ja Juho! Viljami hurraa! Juoksua loppuun asti, pojat. Sä pelais kiinnityksiä vai muuta? Juho kauemmas! Peliä vaan pojat, peliä vaan! Heti! Vielä vaan puolelle lähelle! Otto nyt sitä rähinää! Ylöspäin! Juho perään! Siellä on tosi hyvin. Vielä vaan! Saat! Vielä Juho! Vielä viedään! Mahtavaa! Siinä se! Mene vaan Aleksi! Mene vaan Aleksi! Hyvä Juuso! Juokse Juho! Rivi